Joo, tosiaan Klaus Ranta ei valitettavasti päässyt tähän. Hänellä oli jo kuulemma 2 vuotta sitten sovittu meno tässä kohtaa, niin sitä ei voinut siirtää. Tosiaan tuosta edellisestä puheenvuorosta täytyy sanoa, että Veerohan on istunut koko syksyn siellä meidän työryhmässä, että harmi, että hän panttasi tätä puheenvuoroa tähän viimeiseen loppuseminaariin asti, että ehkä sen olisi voinut pitää aikaisemminkin. Ja siellähän oli myös lasten neurologian edustaja, että ihan me ei olla kyllä tätä somatiikkaa unohdettu, että musta se on vähän tosiaan epäreilua sanoa niin, että kyse olisi siitä, että varmaan kyse. Ja sitten tietysti myöskin muistan muutaman kerran kuuleni sellaisen kommentin, kun tästä somaattisesta puolesta on puhuttu, että ei sotketa sitä tähän, koska se toimii niin hyvin, että ne ongelmat on muualla. Ja sen takia, ja sehän on ihan totta, että meidän systeemi toimii hyvin silloin, kun meillä on tarkkarajaisia ongelmia, jotka voidaan lähettää Helsinkiin leikattavaksi. Mutta minkä lähetät Helsinkiin leikattavaksi, jos sinulla on vakava, vaikea-asteinen käytöshäiriö ja päihdeongelma ja vaikeuksia kasvuympäristössä? Niin mikä silloin leikataan? No niin, nyt mä yritän rauhoittua ja mennä tähän, mutta me ollaan ihan asia ytimessä, että me ollaan juuri niissä kysymyksissä, joista meidän pitääkin puhua ja on tässä syksyn mittaan puhuttu. Eli nyt vähän erilaisesta vinkkelistä tulee tämä viimeinen puheenvuoro näistä osaamis- ja tukikeskuksista, joiden niin kuin tämän ajatuksen juuret, niillä on varmaan monia juuria. Yksi on ihan vakuuttunut, että yksi on tämä sairaanhoidon malli näistä eri tasoista ja portaista, mistä juuri äsken kuultiin. Mutta sitten ehkä tähän LAPE-prosessiin se on tullut myös sieltä toimivan lastensuojeluselvitysryhmän raportista, jossa esitettiin tämmöistä, silloin se kulki vielä tämmöisen niin kuin lastensuojelun otsikon alla, että lastensuojelun monialainen osaamiskeskus. Mutta se ajatus siitä, että me tarvittaisiin tämmöistä niin kuin keskittämistä, jotta kertyy sitä osaamista, aivan niin kuin tässä äsken kuultiin, että täytyy tehdä sitä työtä myöskin niiden vaikeiden kanssa niin, että kertyy kokemusta ja osaamista, miten kannattaa työskennellä. Ja tässä on se tehtäväksianto, joka me saatiin, että pitää yrittää mallintaa tämmöistä kaikkein vaativinta erityisosaamista ja erikoistumista edellyttäviä palveluita ja sitä kautta varmistaa laatu, vaikuttavuus, taloudellisuus, asiakaslähtöisyys, alueellisesti kattava saatavuus ja riittävä taito ja osaaminen ja näin. Ja tätä me nyt sitten ollaan syksyn mittaan tässä askaroitu tämmöisellä suunnitelmalla, että me lähdettiin pohtimaan sitä, että no mitä nämä erityisen vaativat nyt sitten oikein ovat, minkälaisia niin kuin asioita, minkälaisia asiakkaita olisivat ne, joiden kohdalla voitaisiin ajatella, että nämä on näitä erityisen vaativia kysymyksiä. Eli tämmöistä asiakasryhmittelyä tai asiakassegmentointia, silläkin nimellä sitä voisi sanoa. Ja siitä lähdettiin liikkeelle. Sitten puhuttiin keskusten tehtävistä, mitä tehtäviä, mitä funktioita näillä keskuksilla voisi olla. Ja ihan vähän rakenteesta, mutta siinäkin meillä oli vähän sellainen, että tässä viimeisessä kohtaa rakennekohdassa, niin se on tietysti kiinni paljon myös niin kuin niistä sote-ratkaisuista, minkälaisia rakenteita sinne tulee. Ja sitten myöskin, no ehkä näiden osaamiskeskusten osalta niin paljon, mutta muuten tämän kuvion kohdalta, niin myöskin se, että minkälainen valinnanvapaussäätely meille tulee. Että nythän viimeisimmät, meillä ei ole sitä vielä sitä luonnosta, se ei ole vielä tullut ulos, mutta viimeisin mallihan olisi se, että tätä peruspalvelujen integraatiota, josta me on tässä puhuttu, niin tehdään satojen eri toimijoiden kanssa, jos se valinnanvapausmalli on se, että perus yksikkö on tämmöinen oma tiimi, hyvin suppea, lääkäri, terveydenhoitaja, sairaanhoitaja, ehkä sosiaaliohjaaja,
ja kaikki muu on eri paikoissa eri toimijoiden tuottamaa. Eli sitä sitten integroidaan ja johdetaan jotenkin. Mutta osaamiskeskusten, se on tietysti erityispalveluitahan tämä valinnanvapaus ainakaan ensi vaiheessa ei koske. Ja niin kuin tässä on monta kertaa tullut jo sanottua, niin muistakin ryhmistä, että me on todella tätä katsottu niin kuin monella tavalla eri näkökulmista, että näistä erilaisista ammatillisista asemista, professioista ja niiden traditioista. Ja meillä on ollut hyvin niin kuin semmoinen, niin kuin nämä kaikki ryhmät on ollut heterogeenisiä ryhmiä. Ja mukana on ollut myös kokemusasiantuntijoita, jotka varmaan ansaitsevat semmoisen urhoollisuusmitalin siitä, että he ovat kestäneet sitä meidän ammattilaisten säätämistä siellä ja yrittäneet pysyä kärryllä muiden kanssa, että mistä tässä nyt oikein puhutaan. Mutta todella siis tulos on ollut moni ja runsasääninen keskustelu. Ja mihin kanssa on tuossa viitattu, että kyllä todettu se, että me puhutaan niin kuin samoista asioista eri käsitteillä ja eri asioista samoilla käsitteillä. Ja että se vaatii niin kuin paljon työtä yrittää ymmärtää. Ja nyt tuossa enemmän on kysymyksiä kuin vastauksia, niin tämä esitys, mä myös sitten tuossa miettiin aamulla, että hitsi, että minusta pitänyt panna niitä kysymysmerkkejä enemmän. Nythän tämä vaikuttaa siltä tämä esitys, niin kuin tämä olisi ihan selvää juttua, mutta itse asiassa jokaisen kohtaan kyllä liittyy myös kysymyksiä. Eli nyt ensinnäkin, että tässä on siis asiakasryhmittelyä. Ja tämähän on, niin kuin, jos nyt sitä katsotte, niin tietyllä tavalla aika kökkö, että tässä ei ole kauheasti semmoista niin kuin käsitteellistä juonta. Eli me ei oikein pystytty siihen, että me oltaisiin jotenkin yhdessä pystytty määrittelemään, että mitä se vaativa tarkoittaa, kun se voi tarkoittaa niin monta asiaa, voi olla monella tavalla vaativa. Että erittäin vaativa asiakas voi olla vaativa. Niin kuin työntekijän kokemus on se, että tämä on niin kuin ihan mahdotonta, kun tämä asiakas on näin vaativa. Tai että se tilanne voi olla niin monimutkainen, että se on sen takia vaativa. Tai monia asioita. Ja nyt me on niin kuin vaan sitten tämmöisen niin kuin jotenkin kuvaamisen kautta niin tähän päästiin niin kuin kiinni. Ja tämä oli sinänsä, niin kuin, että jotenkin niin kuin intuitiivisesti kaikki tuntuivat tunnistavan, että nämä on sellaisia asioita, että nämä tässä palvelujärjestelmässä näyttäytyy vaativina. Eli nuoret, joilla on monenlaista ongelmaa, oireilu nimenomaan epäsosiaalisen käyttäytymisen kautta, että siellä on rikollisuutta, mielenterveyspäihdeongelmia. Ja tämä se samanaikainen niin kuin suojelun ja hoidon tarve. Ja sen ehkä tämmöisenä alaryhmänä nämä lapset ja nuoret, jotka ovat vaaraksi itselle ja muille, joilla on tahdonvastaisen hoidon tarve tavalla tai toisella. Ja tässähän näkyy se, että meidän suomalaisen järjestelmän yksi piirre, että meillä ei ole olemassa erikseen nuorisovankiloita eikä tämmöistä nuorten niin kuin, oikeudellista järjestelmää. Niin kuin monessa muussa maassa tämä porukka, jos siellä on rikollisuutta, niin he olisivat nuorisovankilassa ja heidän asioita hoidettaisiin siinä prosessissa. Mutta meillä he on tässä lastensuojelun prosessin sisällä. Sitten varmaan monet tunnistaa, tulee mieleen tilanteita omien asiakkaiden kanssa, jossa on tämmöisiä pitkittyneitä, pitkäaikaisia ongelmatilanteita, joihin mikään interventio ei tunnu niin kuin oikein purevan. Sitten erityisen vaikeat lastenpsykiatriset, nuorisopsykiatriset, mielenterveyden häiriöt, vaikeasti somaattisesti sairaat lapset, joiden se somaattinen hoito, niin kuin tuossa äsken kuultiin, niin on eritasoisesti keskitetty, mutta että jossa sitten tarvitaan, perheet tarvitsee muutakin kuin sen somaattisen hoidon. Voi olla monenlaisia tarpeita ja se täytyisi jotenkin pystyä tuottamaan. No sitten traumatisoituneet, vaikeasti traumatisoituneet lapset ja nuoret. Tämän takana on se semmoinen havainto siitä, että meillähän on aika vähän
tämmöistä väkivaltaspesifiä hoitoa. Et me on pitkään puhuttu tässä maassa perheväkivallasta ja lasten altistumisesta ja lasten kaltoinkohtelusta, ja sen tunnistamiseen on satsattu paljon, mutta meidän hoitojärjestelmä ei ole välttämättä kehittynyt ihan samaa tahtia. Taas jos vertaa muihin Pohjoismaihin, niin niissä on näitä otettu käyttöön eri tavoilla otettu käyttöön näyttöön perustuvia menetelmiä nimenomaan niin kuin traumapohjaiseen ja väkivaltataustalta nouseviin ongelmiin. Sitten kehitysvamma-ala, siellä on pieni joukko, niin kuin tässä kaikessa puhutaan aika pienestä joukosta, pieni joukko kehitysvammaisia, jotka tarvitsevat edelleen laitoshoitoa. Meillä on laitosten purkuprosessi ollut menossa jo pitkään ja se on edennyt hyvin, voisi sanoa. Mutta on vielä kuitenkin niitäkin kehitysvammaisia, joilla tarvitaan niin kuin ihan vahvaa laitoshoitoa. Vaativa kehitysvammapsykiatria. Ja sitten ehkä semmoinen, uskaltaisin sanoa, että ehkä jollakin tavalla niin kuin selkein ryhmä, mikä nousi niin kuin käsitteellisesti, on nämä oikeudelliset asiat. Eli meillä on jo lasten oikeuspsykiatriset ja psykologiset yksiköt olemassa. Ja ne on jo keskitetty. Mutta että sitten toinen ryhmä, jossa on usein tämmöinen hyvin kietoutunut nippu erilaisia ongelmia, on nämä pitkittyneet ja komplisoituneet huoltoriidat, jossa on juridisia kysymyksiä, jossa voi olla hoidollisia kysymyksiä kaikilla osapuolilla tai osalla heistä. Ja nämähän on sellaisia, jotka kuormittaa valtavasti, jossa meillä ei oikein ole semmoista kertynyttä osaamista, että miten työskennellään. Sitten meillä on lastensuojelun edunvalvonta ollut laissa jo pitkään, mutta se on kehittynyt hyvin eri tavalla eri puolilla maata. Eli on seutukuntia, jossa tätä käytetään, on seutukuntia, jossa ei käytetä lainkaan. Ja se on kuitenkin yksi lapsen oikeusturvakeino tilanteissa, jossa huoltaja ei pysty toimimaan puolueettomasti lapsen edunvalvojana. Ja tähän tarvittaisiin selkeästi koordinaatio, joka sopisi hyvin olemaan tämmöisellä viidellä alueella. Ja sitten adoptioneuvonta on semmoisella kysymysmerkillä, että tarvitaanko sitä viiteen, tarvitaanko sitä kolmeen, tarvitaanko sitä ehkä yhteen, niin kuin tämmöisenä osaamiskeskusajatuksena. Mutta tällä tavalla on siis asiakasryhmittelyä näiden osaamiskeskusten osalta hahmoteltu. No sitten näitä tehtäviä. Niin on ajatus, että niin kuin tuossa myöskin edellä todettiin, että jotta voi toimia osaamiskeskuksena, niin täytyy tehdä sitä työtä. Eli että nämä keskukset tekee asiakastyötä, joiden varassa sitten on nämä muut funktiot, eli koordinaatio, koulutus, kehittämisen tuki ja arviointi ja tutkimus. Et tuossa kun kuuntelin aamupäivällä näitä esimerkiksi tätä arviointiesitystä, niin en voinut välttää ajatusta, että hitsi, onko mäkin tullut vanhaksi, kun mä alan muistelemaan, niin kuin, että eikö me 15 vuotta sitten just tätä samaa kolmiota me katsottiin. Ja itse asiassa yli 10 vuotta sitten itse kirjoitin sen edellisessä lastensuojelun kehittämisohjelmassa arviointiryhmän raporttiin, että tämmöinen arviointikehikko on käytössä Britanniassa ollut jo pitkään ja Ruotsi sitä silloin pilotoi, että eikö me voitaisiin tästä lähteä rakentamaan sitä. Ja Ruotsi on nyt 10 vuotta käyttänyt sitä ja tuottanut paljon ja arviointitutkimusta. Me katsotaan nyt sitä kolmiota, että olisiko tästä meille hyötyä, jos nyt vähän kärjestän. Mutta väitän, että yksi syy, miksi asiat ei ole edennyt, on se, että meiltä on puuttunut vahva kansallinen ohjaus. Ja meidän kaikki kunnat on joutunut ratkomaan näitä kysymyksiä niin kuin omin nokkinensa, ja kuka on sitten ratkonut mitenkin. Ja nyt on se ajatus, että nämä osaamiskeskukset voisivat olla semmoinen tukiresurssi niille maakunnille, joiden kautta me voidaan tuoda uusia asioita, ja joiden kautta voidaan tukea niin kuin menetelmäimplementaatiota. Että jos asiakastyötä ajatellaan, niin keskukset siis järjestää
tarkoittaa sitä, että esimerkiksi nyt sijaishuollosta, jos puhuttiin, että sijaishuollon palvelutuotanto on valtaosalta yksityisten tahojen tuottamaa, eli välttämättä tämä keskus ei itse tuota sitä laitoshoitoa tai yksikköhoitoa, vaan se ehkä tilaa sen tai ostaa sen joltakin yksityiseltä tuottajalta. Että siellä on sekä järjestämistä että tuottamista. Suoraa asiakastyötä voi olla erittäin vähän, jos me ajatellaan, me puhutaan 5 alueelle keskitetystä toiminnasta. Eli nämä konsultatiiviset ja jalkautuvat työmuodot, digipalvelut, etäyhteydet ja sen miettiminen, tässä taas se kysymysmerkki, että miten se konsultaatio, onko se erityispalvelujen konsultaatio, että ulottuuko se sinne perustasolle asti, joka jossain kohtaa voisi olla järkevää, koska me ajatus ei ole, että me rakennetaan sellainen portaikko, että lapsen pitää tai nuoren tai perheen pitää aina kiivetä ne kaikki portaat, vaan ajatus on se, että esimerkiksi niin kuin lapsen psykoosi on aina vakava asia. Silloin ei jäädä niin kuin odottamaan, että josko tämä tämmöisellä seurannalla ja kevyellä tuella täällä järjestyisi, vaan sitten pitää päästä suoraan jo aika hyvään hoitoon. Et silloin tarvitaan sitä konsultaatiota aika joustavasti. Ja sitten täällä on tämä, mikä tuli tuossa sijaishuollon laitoshoidon esityksessä jo, tämä pohdinta tästä, että tarvitaanko me tämmöisiä uudenlaisia hoidollisia laitosyksiköitä sijoituksen tarpeessa oleville. Ja vakavasti, toi psykiatrisesti on suluissa sen takia, että vakavasti monella tavalla oireileville nuorille. Vai onko meillä tässä meidän nykyisessä järjestelmässä sellaisia yksiköitä, jotka voisivat ottaa näitä, joita tavallaan niin kuin sparraamalla, tehostamalla, monipuolistamalla me saataisiin tällaisia yksiköitä rakennettua. No sitten tämä koordinaatio, kehittäminen, tuki, koulutus, niin tässä tämä koordinaatiotehtävä on ajateltu, että se on keskeinen, eli että yritetään tukea siihen, että me tehtäisiin oikeita asioita oikeassa paikassa. Että tämmöinen porrasteinen hoitoajatus, mikä tietysti tuosta edellisestä puheenvuorosta jo tuli se idea siitä. Se, mikä kysymys tähän liittyy, on juuri tämä, että mikä on hoitoa, mikä kaikki on hoitoa. Ja mikä kuntoutusta ja mitä meidän pitäisi nyt porrastaa, kun me lähdetään hoitoa porrastamaan. No sitten samoin tämä tietoperustainen kehittäminen ja sitten, jonka mainitsinkin tuossa näiden uusien vaikuttavien näyttöön perustuvien menetelmien implementointia ylläpitoalueella, että se ainakin itsellä on niin kuin vahvistunut, että tätä funktiota meillä ei ole ollut riittävästi tässä maassa, ja tätä näiden keskusten kautta sellaista pyrittäisiin nyt rakentamaan, jolloin me saataisiin ehkä nopeammin, että meidän tarvitsee sitä 15 vuotta odottaa, että me saadaan joku malli käyttöön. Ihan samalla tavalla kysyn, niin kuin tuossa aikaisemmin kysytään, että kun se onnistuu vaikka tuossa meidän länsinaapurissa ja siitä eteenpäin se onnistuu, niin miksi se ei onnistuisi meillä? Ja sitten tämä arviointi ja tutkimus vaikuttavuudesta on puhuttu jo paljon, mutta että näitähän me tarvittaisiin. Me tarvitaan niin kuin paikkoja, jotka kerää sitä tietoa ja jotka pystyy niin kuin toimimaan kuitenkin, jolloin se alueellinen tuntemus, oman alueen järjestelmän tuntemus. Ja sitä kautta niin kuin myöskin välittömämpi niin kuin ikään kuin mahdollisuus vaikuttaa sitten siihen omaan kenttään omalla alueella. Nimenomaan käytäntölähtöinen tutkimus ja sitten osallistuminen tutkimusverkostoihin niin olisi näiden keskusten tehtäviä. No sitten rakenteesta, niin rakenteesta on annettuja linjauksia. Tällaiset, eli että nämä sijoittuu maakuntiin, jossa on yliopistollinen keskussairaala tai yliopistosairaala, joka toimii sitten vastuutahona. Ja nythän me on niin kuin tässä me on jonkun verran tehty ja aloitettu semmoista niin kuin, tietojen hankintaa, datahankintaa, että minkälaisia nämä alueet nyt olisi, niin me on käytetty Erva
nykyistä erva-aluejakoa, koska ei vielä ole tiedossa, että mitä ne yhteistoiminta-alueet, minkälaisia ne sitten on. Ja sitten ajatellaan, että tämä täytyy olla kansallisesti koordinoitu, eli että nämä 5 aluetta ei huseeraa kuka mitäkin itsenäisesti, vaan että niillä on yhteydenpito ja niillä on kansallinen ohjaus. Ja sitten tietysti tuossa on, että siis yliopistosairaala toimii vastuutahona, mutta verkostorakennehan tämä ehdottomasti on. Eli että ei tule yhtä mökkiä, jonka ovessa lukee osaamis- ja tukikeskus, vaan siellä on erilaisia tahoja, jotka on mukana siinä. Mutta tosiaan nämä rakenneratkaisut on sidoksissa sote-kokonaisratkaisuihin. Ja sitten tässä on lopussa vielä muutama dia, jotka on Klaus Rannan semmoista ajatusharjoittelua niin kuin nyt yhden sektorin näkökulmasta, eli mielenterveys, lasten ja nuorten mielenterveyspalvelujen näkökulmasta, että miten tämä keskus voisi siinä toimia. Eli nämä on nyt Klausin ja Leena lupasi, että sä sit suomen, että jos mä en osaa jotakin asiaa selittää tästä, niin no tuossa alussa on sanottu siis, joka tässä jo kerroin, eli että keskukset tuottaa hoitoa, mutta sitten myöskin ne tekee tätä koordinaatiota. Ja tässä on nyt ajateltu sille, että, tai mietitty sitä, että nämä mielenterveyden häiriöitä, ongelmia on monessa eri, ne ei ole mitenkään niin kuin jakautunut tietyille tasoille, vaan niitä on monessa paikassa. Ja sen takia tätä koordinointia tarvitaan sekä niin kuin horisontaalisesti että sitten vertikaalisesti. Et siellä on tämä varsinainen mielenterveyshoidon alue, eli nyt tämä, mikä me nyt tunnistetaan, lastenpsykiatria, nuorisopsykiatria, sen palveluketju. Mutta et sitten on myös nämä psykososiaaliset palvelut, jotka kaikki tekee myös kohtaa siis siinä työssään mielenterveysongelmia. Ja sitten on vielä tämä huolenpito, tai Klaus on nimennyt huolenpitopalvelut, jossa on sitten sijaishuolto. Ja ajatus, että sitä hoitoa pitää tavallaan kaikilla näillä tasoilla tai kaikilla sektoreilla koordinoida. No sitten jos katsotaan tätä keskusta tässä mielenterveyden palveluketjussa, niin siellähän tulee siis se tilanne, että siellä yliopistosairaala maakunnassa, niin erityistasostahan vastaa pitkälti se yliopistosairaala, eli tuottaa sitä erityispalvelua, mutta sillä alueella se on myöskin sitten tätä vaativaa tasoa, että siellä ne menee ikään kuin niinku limittäin ja lomittain tai ovat niinku samaa asiaa. Ja nyt tässä koordinaatiossa tarvitaan näiden tasojen välistä yhteyttä. Siis tarkoittaa sitä, että silloin saadaan sitä asiakastyö ikään kuin massaa riittävästi, jotta voidaan siitä osaamisesta pitää huolta. Eli jos ajattelet sitä asiakastyötä, että sitä erittäin vaativaa on se muutama prosentti, niin sitähän ei kerry ikään kuin, se keskus ei voi olla niin kuin odottamassa, että niitä muutamia tulee, vaan että siellä tehdään koko ajan, tuotetaan niitä erityistason palveluita samanaikaisesti. Ja sitten tässä on vielä niin kuin jaettu tämä keskuksen palvelutuotanto. Ja tässä tulee nyt esille se, että me todella puhutaan niin kuin pienestä osasta. Eli että nämä vaikeimmat on 1-2%. Jos ajatellaan sijaishuollon puolella nyt vaikka koulukoteja, jotka edustaa siellä ehkä tätä vaativinta, niin jos meillä on 10 000 huostaanotettua kodin ulkopuolelle sijoitettua, niin ehkä 300 on koulukodeissa. Matti nyökkää. Eli ollaan sitten 2-3%. Että se on niinku se osuus, joka ajatellaan, että on sitä erityisen vaativaa. Ja sitten tämä ohjaus, nämä näyttöön perustuvat hoidot, niiden implementaatio, koulutus, tutkimus, eli juuri tämä ajatus siitä, että pystytään sitä paikallista vaikuttavuutta selvittämään, kun ollaan lähekkäin, ja sitten tekemään tätä suoraa ohjausta, konsultointia ja integroitua työtä. Ja sitten täällä on vielä tämmöinen ehdotus, että luodaan ylikunnalliset kunnallisen ohjauksen rakenteet
No meillähän ei ole sitten enää ylikunnallista mielenterveystyötä, kun se on maakunnallista mielenterveystyötä. Ja tässä puhutaan mielenterveystyön ohjauksen rakenteesta, mutta varmaankin sitten meidän pitäisi puhua niin kuin näistä lasten ja perheiden palvelujen ohjauksen rakenteista. Mutta tämä pyrkii vähän konkretisoimaan sitä, että mitä tämä OT-keskus voisi olla. Kiitos.